Minun nimeni on Kaarina, olen 68-vuotias, syntynyt Suojärvellä. Minä olen ollut naimisissa ja leskenä olen ollut 33 vuotta. Ja minulla on yksi poika, hän asuu Vaasassa ja hänellä on 3 lasta, jotka asuvat Seinäjoella. Nämä vehnäpyörryset olen valinnut sen takia, että kun nämä on aika hyvänmakuiset kahvileipänä ja nämä on aika nopeat tehdä. No niin, minäpä nyt tässä aloittelin vehnäpyörrysten taikinan tekoa ja olen mitannut tähän kulhoon 5 desiä haaleita vettä ja sitten minä laitan tähän 1,5 desiä suolaa ja sekoitan hiivan tähän haalean veteen, 50 grammaa hiivaa tähän sekoitan, sitten laitan sulatettua voita, tässä on joku 50 grammaa sulatettua voita. Ja sitten vehnäjauhoja sekoittelen vähän. Vielä. Tämä on niin helppoa, kun kaikki aineet vaan sekaisin sekoitetaan. Ja mä sekoittelen vaan nämä nyt vehnäjauhot tähän ja sitten mä rupean tekemään niitä pyörösiä. Minä en kohottele tätä taikinaa muuta kuin sitten vasta kun nämä on pyöröset, niin sitten kohotan tämän. Vähän aika kohota. No niin, sitten nyt nämä kohotetut pyörösille lisätään riisipuuro. Ja tähän voi käyttää kyllä mannapuuroakin, mutta minä itse tykkään riisipuurosta näiden vehnäpyörösten päällä. Minun on varmaan kun voidellaan, niin onhan nämä vähän nyt tämmöiset, joo. Ihan. Voilla, sulatetulla voilla. Panna tuo kaunis tuohon. Noin. Ai, kuin hyviä.